Tervetuloa Saksaan Travemündeen. Odotamme täällä juuri laivasta ulos pääsyä. Siellä on vielä on ehkä sekunti kaksi ennen kuin lähdetään ajaa ulos. Ja Tani laittelee tuossa tavaroita paikalleen ja koiratkin löysi tänne näin. Onko jotain nyt sulla, mitä haluat sanoa? Hirveen kuumaa! Joo, 20 astetta oli täällä jo heti, vaikka kello on 9. Ja tossa hetki sittenhän tuli toi Tuubi-video julkaistua, niin nyt ei sitten taas menkä uutta videota sitten aletaan tässä rakentamaan. Katsotaan nyt muutama tunti ajoa ja sitten johonkin yöksi sitten, mutta tästä se reissu nyt lähtee, kun päästiin Saksaan. Tiistai-ilta tässä näin, ja tuntihan me kerittiin ajella tuosta laivalta Travemündestä kohti Hampuria. Sit se tössäs tuossa on joku accidentti, että katsotaan nyt kauan tässä sitten menee vai mitä. Se tiistai-iltakin kääntyy kohti yöpuuta. Alkaa ole puoli yö tiistai, 6. päivä. Tosiaan se 9:ltä oli satamassa Travemündessä laiva ja nyt se on sitten vähän reilu 11 kelloko. Niin täällä Saksa-aikaa puoli 12. Saksa-aikaa sitten kello. 2,5 tuntia ajettiin, josta puoli tuntia seisottiin siinä staussa sitten. Ekstorf, kun tää nyt oli Ekstorf, miten tää nyt menee, niin tällainen puskaparkki, mutta tähän tästä pimeällä, kun oli tosiaan kello tämän verran, niin näen mitään, mutta kuten näette noista auton valoista, niin hyvinhän ne näyttää, mutta enpä kuvaile täältä muuta, me mennään nukkumaan tänne. Joo, nyt se kamera hittuu sieltä. Piip, ei saa kiroilla videolla, mutta me mennään nukkumaan ja katsotaan aamulla lisää. Se on öitä. Huomenta, tiistai. Onko tänään keskiviikkoaamu? Aamu ja eilen tultiin tosiaan sillä laivalla siinä Travemyndään, etsii sieltä sitten Hampuriin päin ja tästä Hampurista alas. Olisiko 30 kilsaa tää? Jäätiin tällaiseen puskaparkkiin. Pimeessä tultiin, niin kuin tuosta näitte. Ja lähdin nyt aamulenkin koirien kanssa katselemaan, mihin on tultu sitten. Että pääsee koiratkin pitkästä aikaa kunnon lenkille, kun pari päivää ollut siellä laivassa. Mutta onhan tää ihan, ei tää nyt huono paikka ollut, mihin tultiin. Aha, aamukakat tulee heti, oli kova hätä, arva sinne. Pitää siivota. No niin, mitäs se ensimmäinen aamu meni? Meni kun meni. Joo, lenkillä on käyty, aamupalan teko, kahvit tossa noin ja ihmetystä sitten, matka jatkuu, mutta hyvännäköinen puskaparkki tässä näin. Joo, enkä pannaan kamera pois, me ei jaksa nyt kuvata. Kahvinkeittoa tulee varmaan 100 kertaa kuvattu tällä reissulla kahvinkeittoa, niin ei heti nyt toiseen päivään laiteta kahvinkeittoa, mutta ruisleivän tekoa voidaan laittaa. Sehän on aina suomalaista leikkelettä. Joo, saatiin huijattu, että Tania keksi hyvä, kun saatiin huijattu koirille, kun olin lenkillä, niin mikä ne nyt sai? No ne on Next Card, en mä nyt muista mihin, joku punkki
punkkia, onkohan se se joku mato, mikäli jää yhdistelmä, saatanan kalliit pillerit. Joo, niin tota, kun se on ollut aina sellaista sirkusta, noille antaa ihan mitä tahansa, niin sitten kun me oltiin tuossa aamulenkillä, niin sitten Tania kääri ne näppärästi juustoihin ja koira aamulenki herkut, niin nehän meni ihan niinku huomaamaan, että tätä kikkaa pitää alkaa käyttää nyt sitten. Saa aina saa huijattu. Ollaan me viksumpia kuin koirat toistaiseksi. Joo. Täältä. No apua. Litli herkut taas. Koirat ei malta odottaa. Pärjätäänkö me nyt noilla? Ei. Jaa, se olisi keskiviikkoa, iltapäivää jo mennään tässä näin. Ollaan ajettu tänne, ei tästä enää pitkä matka ole tuonne Saksan ja Belgian rajalle. Tai kuusan se kello, ei se mikä iltapäivä on, mutta ollaan tuosta Düsseldorfista vähän matkaa tällaisella P-paikalla. Pakko oli pysähtyä vähän laittaa safkaa sitten ja muutenkin katsoa vähän mihin menee ensi yöksi sitten. Joka reissulla aloitetaan reissu Meksikon padalla. Mums mums. Eli just jos se ääni kuuluu, niin joka reissu kuulemma aloitetaan Meksikon padalla ja totahan syödään sitten seuraavat 4 päivää. Vai mitä Niilo? Joo, mutta pitää katsoa ensi yö majapaikka, ollaan vielä jossain tässä Saksan puolella ennen kuin mennään Belgiaan. Tää päivä oli tämmönen ajopäivä, mutta onhan tää aika röökinen tää taukopaikka. Nää on tällaisia, nää harvemmin on hirveen puhtaita stelplatseja motarin varressa. Eikä tää mikään stelplatsi, tää on parking place vaan, mutta on kyllä rujon näköistä, kun tossa pikkasen koirien kanssa teen pissalenkin, niin näyttää kyllä. Näyttää just siltä, niin kuin nämä kaikki paikat. Täytyy kyllä sanoa, että saisi sellainen hätä olla, että noihin vessoihin menisin, mutta kukin taplaa tyylillä. Joo, mutta me varmaan ruvetaan kohta syömään ja mä katson sen majapaikan ensi syöksi. Ai niin, sulle piti laittaa ne kaljat kylmään vai? Kaljat kylmään, kylmät kaljaa. Joo, tällaiseen matkaparkkiin tultiin, mikä Vohpankki tää onkaan. En muista nimeä pitää laittaa. 10 maksaa pitää täyttää, se laitetaan tonne lokeroon sitten kirjekuorsahan, niin täytetään se sitten. Me ollaan tässä ihan tässä melkein Saksan ja Belgian rajalla, niin sitten huomenna hilpastaa Belgiaan, mutta ei ollut oikein mitään puskaparkkiin tässä rajan lähellä, niin ei vitti ihan pelkällä parkkiksella olla. 10 tästä, niin 10 for nothing. Vesi ja sähköinen sitten on erikseen, mutta ei me tarvita kumpaakaan. No, vettä ehkä voisi ottaa aamulla. Katsotaan toi systeemi. Joo, 10 kirjekuoreen. Kuori kiinni. Tässä on joku tarrai. Älä naura siinä. Meikäläinen liima nuolee saatanan tarrapintaa, mutta siinähän oli tarra. Tänne tulee lisää porukkaa, mutta noin. Mä vien tän nyt tonne rahaa pankkiin. Aha,
Aha, nyt täällä alkaa sataa vai? Tää ilta päättyy kyllä nyt vesisateeseen täällä Saksan ja Belgian rajalla tässä matkaparkissa. Päästäänköhän me Luna edes lenkille? Kyllähän me nyt lenkille päästään, mutta ei vitti mennä tonne vesisateeseen. Kai se tuolta kohta sitten vesi loppuu tai sade loppuu, niin toi harmaa pömpeli tuolla jos näkyy, niin se oli se mihin se kirjekuori pudotettiin, ton vihreän vieressä olevan harmaa pömpeli, niin sinne se kymppi sitten pudotettiin ja kai se joku käy sitten sieltä hakemassa, minä varmaan aamulla sen haen sitten sieltä. Niin. No niin, siinä pappa lähti sähköpyörällä kaupungille. Joo, mutta jos odotellaan, että toi sade taukoo ja mennään sitten pissalenkille. Ja se on sitten öitä ja huomenna jatketaan tätä V-logia. Se on moro.